Onko Airsoft kallista? Airsoftin varusteet voi näyttää aluksi kalliilta, varsinkin jos sä katsot jotain pitkään pelanneita, jolla on kaikki huippuluokan aseet, kaiken näköiset lisävarusteet, kaikki mahdollinen, jos pystyt edes kuvittelemaan, mikä saattaa pelottaa varsinkin uusia harrastajia. Alkuun pääsee helposti ja edullisesti. Tosi monet yhdistykset ja pelipaikat tarjoaa vuokrapaketteja ihan muutamalla kympillä. Meilläkin maksaa tuo vuokrapaketti tällä hetkellä 20 €. Lisäksi markkinoilla on paljon budjettiystävällisiä vaihtoehtoja, kuten esimerkiksi meiltä löytyvät aloituspaketit. Ihan vähän reilulla parillakin 100 € pääsee lajin pakoon. Harrastus on loppupeleissä aika edullinen, kun vertaa muihin harrastuksiin. Sä voit ihan omaa tahtiin päivittää varusteita.